Sä vaan istut siinä. Mulla on kädet täynnä töitä. Ei, Samuli, joulu tule vaan istumalla. Mulla on hirveä joulustressi ja sä vaan siinä downshiftaat. Mun pitää siis suunnitella ruuat, tehdä ne, ostaa lahjat, paketoida ne, siivota. Joo, totta kai mä autan sua, jos mä vaan tietäisin, mitä pitää tehdä. No joo, autat. Sulla on vaan tommosia yksittäisiä jotain pistotehtäviä. Mulla on vastuu tästä koko kokonaisuudesta. No mutta jos panostettais vaan rauhaan ja tunnelmaan, että kynttilät ja ruoka riittää, niin... Kynttilät ja ruoka riittää, mui Samuli. Siis joulu koostuu niin monesta pienestä yksittäisestä asiasta. Ymmärrätkö? Juu, ymmärrän tietenkin, mutta mä ajattelin, että ei sulla olisi niin paljon joulustressiä. Nyt sä haluut sit ottaa mun joulustressinkin, mitä? Mitä sä nyt oikein haluut? Et me sytytetään vaan joku yksi kynttilä ja syödään jotakin valmislaatikoita. Niinkö, sitäkö sä haluut, että meidän joulu on jotain ankeutta?